Moikka moi! Vähän erilaista videota tänään. Ajattelin tehdä tämmösen pienen kukka-asetelman. Ja tää on ihan Iittalan Kastehelmisarjan tuo tuikkukippo, missä on sitten oasissieni, joka on jo niin kuin kostutettu, plus tänne on laitettu vettä. Ja tökkäsin tuohon jo tuon neilikan. Ja nää tosiaankin tulee itselleni ihan vaan tuohon keittiön pöydälle, sillä viime viikolla tehtiin koulussa surulaitteita, muun muassa hautavihko- ja arkkulaitteita. Tehtiin myös ihan peruskimppu ja sitten semmoinen arkun päälle laitettava pieni, herkempi, edullisempi kimppu. Niin nää on nyt purettu niistä arkkulaitteista, nämä kukat. Niin tein vähän tämmöistä uusiokäyttöä. Nappasin sieltä vähän tämmöisiä, mitkä on vielä suht hyvässä terässään olevia vihreitä ja kukkia, niin laittelen näitä tähän asetelmaan. Ja tosiaankin kun nämä tulee itselle tuohon vaan kököttämään pöydälle, niin näissä nyt ei mitään sen eriskummallisempaa ole. Ja käytän vihreään tämmöstä nahkalehteä, joka on siis tämmönen saniaisen näköinen. Onko se tämmönen tämän näköinen, niin on siis vielä vähän pidempi varsinkin ja on noita lehtiä enemmänkin. Mutta kun nämä on jo tuohon arkkulaitteeseen ja hautavihkoihin niin kuin pilkottu, niin nämä ei oikeastaan ole enää, voisiko sanoa niin sanotusti kokonaisia. Ja ehkä tässä on vähän sitä koko luokkaa, minkälaisia nämä niin kuin suunnilleen on. Ja tosiaankin nämä on siitä kivoja, että näitä saa sitten pilkottua useampaan eri osaan, niin saa vähän sitten enemmän hyötyä siitä yhdestä kasvista. Ja laittelen tänne pohjalle näitä vihreitä. Jos tää olisi niin kuin asiakastyö, niin periaatteessa tuo sieni ei saisi näkyä ollenkaan. Mutta kyllähän se aina siis jonkin verran tulee sieltä näkymään. Tää tänne. Ja nuo nelkat ei ehkä ole niin hyvässä hapessa, mutta kumminkin ne on suht kivan näköisiä vielä. Ja ajattelin, että tää puoli on se niin sanottu edustuspuoli. Ja täältä nyt yritän vähän katsoa, että mitä täältä enää löytyy. Tosiaankin minulla oli ne koulussa tehnyt asetelmat oli keittiön pöydällä, niin ne vei vähän tilaa. Arkkulaitekaan ei ole mitenkään niin kuin siroimmasta päästä, tai siis on, mutta se on aika pitkänmallinen, niin se vie sitten ihan kivasti tuota pöytätilaa, niin nämä asetelmat on hieman tämmöisiä helpompia. Sitten mulla on täällä tämmöstä palmua. Saiskohan tätä johonkin tungettua? Mä laitan sen tuonne. Se pönöttäisi tulla vähän takana. Ja siitä jää sitten tää niin sanottu latvaosa. Niin laitan sen sitten vaikka tuonne. Sitten laitan vähän muutakin väriä. Tää on kiva tää vahakukka tai vahamyrtti. Tässä on semmoinen, kun tätä käsittelee, niin käsiin jää semmoinen vähän, tulee semmoinen saippuainen tuoksu.
mutta jos tätä ei niin kuin käsittele mitenkään tai ei hiplaa tai leikkaa uusia imupintoja, niin tämä on sitten semmoinen aika tuoksuton, ei tuoksu millekään. Et sitä löytyy myös valkoisena, riippuu aina vähän kukkakaupan valikoimista, että mitä otetaan. Ja tosiaankin itse olen siis 3 vuotta ollut kukkakaupassa töissä. Ja viime syksynä, eli noin vuosi sitten, aloitin puutarha-alan opinnot ja suuntaudun kukkakauppapuolelle. Niin sen takia ollaan näitä kukkahommia sitten tehty. Että opetellaan sitten siinä samalla. Ainoa huono puoli tässä vahakukassa on se, että tää vähän karistelee noita neulasia, niin se on vähän sottaista. Laittelen näitä nyt vähän sinne sun tänne. Se meni kivasti sinne. Laitan tää tänne tähän kaveriksi. Koskahan tuosta vielä, osa näistä on vähän jo kellastumaan päin, niin on sitten kylmän viileästi vaan ottanut näitä pois ja vähän vartta leikannut, niin hyvin se vielä menee. Nämä on se kivoja. Jos on tämmösiä oksia, vaikka ei sitä kukkaakaan tuossa, niin näitä on kiva sitten laitella tuonne sekaan. Se antaa semmoista vähän metsäfiilistä. Leikkasin tuosta siis tuon yhden sen kukan pois, niin laitoin sen tuonne. Isköhän tää? Tää on yksi tämmönen yksinäinen eustaman oksa, jos sen saat vielä tuonne. Tää on kumminkin ihan semi-ok kunnossa. Tuo on ehkä vähän lörppä. Otan sen pois, mutta siihen jää kumminkin tommonen. Tungenpa vielä ehkä nämä loputkin vahakukat sinne, kun näitä nyt on vielä muutama. Tulin ne tuonne vähän alemmas. Menisiköhän tää?
tämä. Ehkä tuohon. Sitten otan näitä vähän pitkiä näitä pois. Vähän jäi vielä tätä palmua, mutta menisköhän. Tehdään tästä tämmönen vähän överimallinen, niin saapi niitäkin käytettyä pois. Ja siinäpä se on. Täällä on nämä muut vähän paremmassa valossa. Eli siinä on yksi. Sitten täällä on vähän tämmönen matalampi. Ja siis tuo neilikka on tuossa matalemmalla. Tässä oli se, mikä oli äsken. Tässä siis neilikka on hieman korkeammalla. Ja sitten löytyy kolmas, ja tässä on kaksi neilikkaa, kun nämä oli vielä ihan suht hyvässä kondiksessa, niin sain ne laitettua ja käytettyä siis vielä hyödyksi. Mutta semmoisia kukkajuttuja tällä kertaa. Moi moi!